Morossa, tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla yritetään tehdä polua ja sitten päästään äkkiä Ecotec 1 nippeliin. Mutta ei varmaan sen pidemmittä puheitta itse videolle. No niin, tommonen Puolan tellinki siihen tuli sitten askareltua. Ei tähän oikein muuallekaan saanut hirviä fiksusti. En tuokaan välttämättä ihan optimaalisin paikka on, mutta tuossa nyt tietenkin ilmavirtaa saattaisi vähän käydäkin, niin se jähyttäisi sitä Puolaakin, ettei se lämpiä tuossa. Jos olisi vienyt tuonne, niin olisi sitten pitänyt niin ankaran pitkillä tulupanjoilla laittaa. Ja sitten jos on moottori sen verran korkealla, niin oikein tuonne paloseinäänkään saa, niin mä ajattelin laittaa sen sitten tohon. Ja oikein suojaputkessa piuhat tulee. Sitten tuo putki pitäisi pyöräyttää tuonne alaskin, niin sieltähän saa sitten periaatteessa tuo anturin piuhankin laitettua ja flektin piuhan ja vesipumpun piuhan. Muita johtojahan tänne konehuoneeseen ei ja tarvitakaan laittaa. No joo, joutuu tähän väliin tekaaseen äkkiä nopea välioppelin. Ei auta luvattuja hommia, niin ne on vaan silloin tehtävä. Muutenhan se ei tuu menestyy mikään bisneskö. Mut joo, mennäänpä oppelin kimppuun. No joo, tässä olisi sitten tämä välimalli. Vähän tää väliekotekki homma, että pääsee muukin ihmiset ajan Kemoraan, niin mitä tämä äkkiä lyö takaisin nippuun. No syöhän tää omaa auton tekoaikaa, mutta olisi tietysti hyvä, kun on vähän jotakin asiakasjuttujakin. Niin, ruvetaanpa rääpäsentämään kasaa. Eli siellä näkyy tommoset pintaruosteet, pienet, niin annetaan vähän liukasta hoonia siihen. Tämmönen pieni paikallisremontti. Niin ei ruveta purkaan kokonaan akseleita ja noita pois, putsaillaan sitten vaan kunnolla nuo. Mikä viiva tuolla? Ei se ollutkaan halaki. Oli vaan jotakin liikaa. Mutta niin. Pikkuhuonet siihen. No joo, laitetaanpa yksi pytty vaikka malliksi. Laitetaan tuosta vähän hoonausöljyksi vaikka CRC:tä tuohon pyttyihin nuin. Otan tämä hoonilaite tästä. Otetaan se reikää. Ja siinä vähän pänäkkää ja vielä enemmän näköjään. No niin. Sitten vaan hoonat. No niin, katsotaanpa minkälainen siitä tuotteesta nyt sitten tuli. Näkeeköhän sen ilman lamppua. Tulee ulkoakin niin paljon valuu. Kyllä siltä korroosio lähti pois, niin muuta kuin pessee ja se on riima. Se siitä hoonauksesta. Sitä ei tarvitse enempää näyttää, mutta noin niitä äkkiä voi paikallisesti vähän intarota. Mut joo, pukataan vielä loput 3 ja sitten ruvetaan putsailemaan osia. Kato, tallikissakin tuli kahtele, että mitä täällä hyväksyykö se Ecotec tänne, ei sitä ihan hyväksy.
Jäi vahti, ettei sitä ainakaan vie pois tätä tallista. Selvästi. No joo, dekkipintakin tuli siinä putsailtua. Siitä ei vaan tommosella teräsarjalla putsailin, niin se nyt välttää. Se pitäisi olla suorakin, niin ei tarvitse koneistella sitäkään sen kummemmin. Nyt pitäisi olla kappeseen tuo vehe. No niin, siinäpä olisi nopea. Ekotekki-nipuus, eipä tullut kuvattua sitä kasauksesta paljon mitään, mutta no toki ei ollut aikaakaan, kun nimenomaan nopea homma. Kahtua. Voidaan sen dynootuksesta ottaa jonkun pikkupätkää sitten. Tää saada paikalleen se ja penkittää säätää kohilleen, koska viikonloppuna sille tulee noutaja. No niin, mennäänpä oppelin jälkeen taas jatkaa volkkaria, niin katsotaanko sitä tehty yhtään. On siinä puolella paikallaan vähän pitkähköillä piuhoilla, mutta kyllä noilla se käyntihin saa, että siihen se ei sinänsä vaikuta. Niin laitetaanpa siihen loputkin johot. Nehän toki puuttuu vielä lähes kaikki. Mutta joo, mennään eteenpäin. Kyllähän tämä työmaa alkaa vähän jo masentaa. No, siinä on vähän kaapelia ja bensaputkia on veetty tosta noin. No, kartani vielä uupuu. No, pitäisi olla aivan hyvä tuolla noin ja bensaputki on kuparilla, niin jolla menee tuosta. Sattu löytyy kartanolta sopivaa. Sitten Wattlinkkiin pitäisi sorvata vähän puslia, niin saisi senkin paikalle ja sitten saisi laittaa perämittoihin kohilleen ja no altapäin sitten ei olisi ihan kauheasti alhaalla päin sitten enää hommia. Tietysti jarruputket, mutta nehän menee osittain ohjaamonkin kautta. Mut joo, katsotaanpa tuonne autoon sisälle sitten. Siinä on kun on kurmea eväs, niin jaksaa tallissa taas painattaa. On munaa ja juustoa ja ketsuppia ja sinappia. Kyllä noilla taas kelepaa jokunen tunti temmeltä. No siinä ne olisi periaatteessa käyntiin lähtemisen kannalta tarvittaa. Piuhat, en tiedä, kyllähän se rupeaa väsyy ja puuhastelee kaikkia, niin en muista mihin on paineensäätäjän laittanut. Putket olisi jo täällä kyllä hököillä, kun vaan suodatin ja sääjiin siihen väliin, mutta niin ne on piilottanut johonkin sen paineensäätäjän. No, sitten tuli laitettua tuo päävirtakytkin tuli laitettua maa kautta tuohon vaan. Itse tuo tommonen rauta. Saa sitten tuohon, tai siihen päällypeltiin sitä koloa vaan tälle suojaputkelle. No, tuosta ei puutu näkö plusvirta tuosta purkista ja no, tuolta putkesta pistin meneen nuo vesipumpun ja flektin piuhat, niin laitetaan johonkin tähän tai tähän se plussakaapelin jakosysteemi. Pitää vetää vaan se kaapeli vielä tuolta perältä. Se ei oo vielä täällä asti. No, katsotaanpa sitten tuonne kontin puolelle. Semmonen pieni välispiikki vielä tähän kesken video, että no, toivos, että kykenis tai siis että olisi aikaa viettää noiden autojen kanssa paljon enemmän, mutta taloustilanne on vähän keskihuono, niin joutuu aika kovasti yrittää räpiköjä työmaailmassa
Ja sit kun se pukkaa ole se oikea aika noitten auton teossa sen ehkä 2 tai 3 tuntia illassa ja sitten kello on aina sen jotain 11-12 illalla, niin meinaa tai meinaa alkaa välissä vähän niinkö mukaan väsyttää. En tiedä tuleeko sitä vanhaksi vai mikä se semmonen ilmiö on, mutta semmonen se vähän jarruttaa tätä itse harrastetoimintaa. Koittanut täälläkin laittaa ne tuosta suojaputkesta ja no tuosta bensaputken taivutuksesta ei tullut kyllä oikein priima, mutta jospa siitä menisi bensaa kuitenkin sen verta läpi. En tiedä. Noin tullut aikaisemmin laitettua suojaputkiin kyllä mitään jokkisautoissa, mutta tämä on poikkeustapaus muutenkin. Tähän on mennyt ihan tosi paljon rahaa tähän autoon, en edes tiedä. Puhutaan ehkä jostakin 6 000 eurosta tai sinne päin. Ja aivan lukematon määrä työtunteja niin korin kuin moottorin kohdalla. Mut joo. Ei aivan tälle videolle nyt saatu first starttia. Tajan tehdä siitä omaa pikkuvideo. Se on enää ihan vähän vaille. Niin sais käymään ja nähtyä, että lentääkö sieltä osaa tulos ihan välittömästi, kun se lähtee käymään. Mistä päästään näissä tietää, vaikka on mukaan hyvin tehtykin, mutta who knows. Eihän kilpausilla ole kovinkaan paljon takuuta, mutta ei sen enempää höpinöitä. Se on moro.